Korotus 370 piirua. Korotus 370 piirua. Korotus 370 piirua. Ei ole. Lataa! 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 Aloitan video. Okei, aloitan video. Mä oon yhdellä ei ole. Neljäs! Kolmas laukaisu valmis. Kolmas! Oikea jaos, laukaisu valmis. Yhteislaukaus! Yhteislaukaus! Huomio! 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 Tult! Kolmas ampunut kerran, ammuskulut 1. Kolmas! Neljäs! Oikea ampunut, ammuskulutus 8. Kolmas putki selvä. Oikea jaos ampunut. Kolmas putki selvä. Neljäs putki selvä. Ja nyt tulejohtaja tähystää ja tekee havaintoja. Puhelinmiehet ovat korjanneet puhelinlinjan. Ja jälleen tulee tulejohtajan komennot läpi. Tulitauko! Tulitauko! Eli kun on komennettu tulitauko, niin silloin aivan äkkinäisiä tulee, mutta nyt vasemmalta lähestyy jotakin. Nähtävästi Ratsu lähetti, joka tuohon Patteriukselle viestin. Ajoon! Ajoon! Ja niin tämä Ratsu lähetti viesti oli selvä välittömästi ajoon. Ja ajoon tarkoittaa sitä, että tykit laitetaan kuljetuskuntoon, suuntaimet pakataan, ammukset kerätään. Ja niin Ratsu lähetti karauttaa tuonne horisonttiin. Komentotelta puhelinmies soittaa tulejohtopaikalle ja käskee ryhmän jättämään tulejohtopaikan, ilmoittautumaan komentopaikalle välittömästi.